Jo vuosien ajan olen taistellut näitä pirulaisia vastaan. Tappain niitä useamman päivässä. Sodan tultua päädyin kesämökilleni seuraamaan pommien tippumista sivusta. Itärajan taakse sataneilla ydinpommeilla oli odottamattomia vaikutuksia. Tuntematon säteily muutti suurimman osa eloonjääneistä ihmisverta janoaviksi hirviöiksi. Itse olen muutaman muun tavoin immuuni säteilylle ja elämäni on ollut jatkuvaa tappamista ydinsodasta lähtien. Tilannetta ei helpota yhtään pommeista selvinnyt ydintalvi, eli pieni jääkausi. Lumet eivät sula kesälläkään ja elän lähes jatkuvassa kylmyydessä. Edes mökilläni ei ole turvassa, vaan joudun olemaan koko ajan varuillani, sillä mahdollisia vierailijoita voi tulla milloin tahansa. Tuotan virtaa aggregaattorilla, mikä onkin usein pelastanut henkeni. Sähköt minulta katkesi jo vuosia sitten, kun eräs elävä kuollut harhautui päämuntajan sisään ja iski hampaansa johtoihin. Tää ilotulitusta oli mukava katsella ja voi vieläkin haistaa palaneen lihan käryn. Kerran viikossa sana läpi TV-taajuudet, jos vaikka sattuisi löytämään lähetyksen. Sodan alettua tuli vielä useita lähetyksiä, joissa kerrottiin alkaneesta ydintalvesta. Pommit nostattivat pölyä ilmakehään ja auringon lämpösäteily väheni. Kasvihuoneilmiötä ei tullutkaan, vaan ilmaston lämpötila laski. Viimeisen signaalin vastaanottamisesta on jo pitkään, enkä usko enää uusia lähetyksiä tulevankaan. Olen asentunut mökin ympäristöön ansoja sekä hälytysjärjestelmän, joka herättää minut ennen kuin kuolleet ehtivät hyökätä ja syödä minut sängystä. Onneksi tässä sekavassa maailmassa on vielä yksi asia ennallaan. Sauna. Vettä järvestä säiliö ja puita pesään. Näinhän se toimii. Asetta kannan aina mukana. Myös saunassa. Syö tätä, perkele! Meneekö se verilöylyt? Lähistöllä asuu myös toinen elojääni, Risto, naapurini.
Meillä on jonkin verran yhteisiä puolustussuunnitelmia, mutta loppujen lopuksi jokainen huolehtii itsestään. Tulevaisuuden maailmassa ei ole sijaa ystävyydelle. Hyvästi, Risto. Helvetti, minä menisin ampua sinut. Oisitpa nähnyt ilmees. Hyvästi, Risto. Minä olisin ampunut sut ihan suoraan. Et kehtais pelleillä. Entäs me ollaan ainoat elonjääneet? Ei paljon auta, jos ammuttaan toisemme. Ottaisit Toni sinäkin välillä vähän rennommin. Tuohon Pirtti. Mulla on viinapannu tulilla. Mahtavaa. Otatko sinä? Ei kiitos, en minä nyt. Miksi et sä ikinä juo näitä mun viinoja? Korkeintaan kaadat niitä sen sun aggregaattis polttoaineeksi. Hyvän tavaran tuhrasta, saatana. No jos minä vähäisen. Hyvä. Otahan vihkoisiin. Mitkä on viikon lukemat? Joo, viime viikolla 32, josta 10 taisi olla naisia. Yhtä ammuin jalakeen se pakeni mehtään, mutta eiköhän se varmaan ole kuollut. Mitenkäs sulla? 40. Pilkilläkin ollessani 5 hyökkäs päällä yhtä aikaa. Älä saatana. Muuten niin on melkein päivittäin joutunut pieniä laumeja tuhoamaan. Luoteja kuluu koko ajan enemmän. Oon minä pistänyt merkille, että zombien määrä on kasvanut. Nykyään joutuu ampumaan paljon enemmän kuin puoli vuotta sitten. Ne on nykyään paljon äkäisempiäkin. Ennen pysty helposti tappamaan, mutta nykyään ne hyökkää päälle heti kun huomaavat. Ja ne vielä liikkuukin paljon nopeammin. Näyttää siltä, että meidän tilanne vaan pahenee. Onneksi vielä panoksia on riittänyt, mutta eiköhän mennä piipulliselle. Ilman muuta. Sun keittotaito on kyllä parantunut. Maistuu paljon paremmalta kuin viime kerralla. Saapahan nähdä, onko maha sekaisin viikon tämän jälkeen. Oo. Oon tässä ollut aikaakin harjoitella tätä viinan polttoa. Muututankohan myö tuomusiksi ne purraimeet? Jaa. Ollaan me ainakin immuuneiselle säteilylle, joka muutti ne tommoseksi. Kumminkaan ei voi tietää, että mitä niiden sisällä virtaa. Minä en ainakaan ota mitään riskejä. Minä luulin, että zombit olisiko ollut nopeammin kylmyyttä ja nälkää. Mutta meidän tilanne tuntuu vaan paheneva. Entä jos niitä tulee hirveä lauma kerralla, mitäs me sitten tehdään? No minähän kävin asentamassa sen pommin tonne jäälle jokin aikaa sitten. Minä en ainakaan jää niitten syötäväksi. Jos tilanne menee pahaksi, niin menen sinne ja räätän kaiken paskaksi. Ja otan samalla mahdollisimman monta mukaan. Toivottavasti niin ei tarvitse tehdä. Ja taas yksi. Pistetään se tanssimaan. No vielä vaan jatkaa. Ehkä tätä ei pysytä luoditkaan. Paskat! Saatana, että on sitkeä paskiainen. Perhana kun sotkee koko paikan. Katoppa, tämäkin on tullut Nurmeksesta asti. Joutunut yli 100 kilometriä tarpomaan hangessa ja vetäessä. Ne pirulaiset tulee koko ajan kauempaa, kun muualta on ruoka loppunut. Sinut varmaan haistaa Kiiväyskylästä asti. Ei mikään ihme, että ne kaikki tulee tänne. Näitä ja lähteä saunan lämmitykseen ennen kuin tulee pimmeä. Mutta näkyy pää. Ja keitti viinasta. Eipä mitään.
Löysin tänään naisen lumesta. Ensin luulin sen olevan vain uupunut zombie, joka hyökkäisi jalkaani kiinni, jos menisin tarpeeksi lähelle. Onneksi tarkistin asian, sillä muuten olisin ampunut eloon. Nainen on heikossa kunnossa ja selviytyminen näyttää epävarmalta. En halua hänen jäävän tänne pitkäksi aikaa, vaan naisen on jatkettava matkansa heti tervehdyttyä. Vieras heikentäisi vain eloonjäämisen mahdollisuutta. Saattaisi koitua kuolemakseni. Jaa, sä ootkin jo herännyt. Kuka sä oot? Miten mä oon joutunut tänne? Mä löysin sinut lumesta makaamasta, kun tulin naapurin luota. Luulin sinua ensin zombiksi, mutta onneksi tarkisti asiaa. Minä oon Toni Taskin, entinen taksikuski. Kuinka kauan sä oot ollut täällä? Alusta lähtien. Mä oon Marika. Asuin kaupungissa muutaman muu eloon jääneen kanssa. Mekin taisteltiin zombeja vastaan vuosia. Mut sitten ne voitti. Kaikki muut kuoli ja mä pakenin metsään. Paleltuminen kuoliaksi tuntui paremmalta vaihtoehdolta kuin tulla syödyksi elävältä. Ei minua kiinnosta tietää, kuka sinä olet ja mistä sinä tulet. Täällä vaan vahvat pärjää ja minä en usko, että näin selviäisit kovin pitkään. Ja tehdään nyt heti alkuun yksi asia selväksi. Sinä voit olla täällä siihen asti, kunnes parannet. Koet vaan oot tiedä. Minä haluan, että minun elämä muuttuu näyttämään monimutkaisemmaksi. Okei. Mikä sulla oikein on hätänä? Iski itteni melkein jalakkaan. Onko sulla jotain asiaa? Mulla vaan alkaa olla aika tylsä tuolla mökissä. Tuntuu, että voisit tehdä jotain. Vai tekemistä kaipaan? Ainakin nämä puut pitää pilikkoa. Aggregaattorihuolta ja sitten pitää vielä kantaa vettä saunalle. Okei.
Teit kyllä tosi hyvää työtä tänään. Oon ite asiassa aika yllättynyt. Meidän selviytyjien on pakko olla ahkeria. Ei täällä muuten pärjää. Totta. Toni. Kai mä voin olla täällä siihen asti, kun saan kerättyä tarpeelliset tarvikkeet mun lähtöä varten. Et pärjään sitten yksin. Niin, se on parempi tehdä. Mutta täällä eletään sitten minun säännöillä. Minä oon tähänkin asti pärjännyt ihan hyvin yksin ja minä en kaipaa seuraa. No, mä koitan olla tappamatta sua. Ei se taida olla kotona. On se kotona. Risto on tässä sen verran humalassa, että sillä kestää vaan pitkään tulla aikaisemmalla. Hienoa. Hyvää päivää! Tässä on Marika. Se pakeni kaupungista tänne Korpeen, kun zombit hyökkäsi ja kaikki muut kuoli. Moi. Marika asuu minun luona siihen asti, kun se saa kerättyä kaikki tarpeelliset varusteet ja se pärjää yksin. No, Risto. Oletko sä nyt ennenkin naisia nähnyt? Juuta, viime kerrasta niin pitkä aika. Tuluukohan sisälle? Hei, Toni hei. Eikö sullakin ole kohta se varastojen täydennysaika? Joo. Bensa ja kahvi on lopussa. Tällä viikolla on pakko lähteä käymään sillä kylällä. Ainakin Ahjollinen on tuotava tavaraa sieltä. Mikä kylä? Tässä lähellä on Sonkojärven kylä, jossa me käydään aina välillä täydentämässä varastoja. Ne reissut on kyllä aika vaarallisia. Voinko mä lähteä mukaan? No et. Minä pärjään paljon paremmin yksinään siellä. Mut mä saisin samalla täydennettyä omia varastoja ja pääsisin lähteä nopeammin sun luota. Se reissu ei tule olemaan mitenkään helppo. Jos sillä menee jokin pieleen, niin minä en oo sinua siellä pelastamassa. Sinun pitää huolehtia siellä itsestäsi. Kyllä mä selviän. Perkele! Nyt juhlitaan! Nyt kun on nämä EUt ja VHut, ei pientilallinen pärjää enää ollenkaan. Mainokin hinta on laskenut niin alhaalle. Niin. Mä menen laittaa sukset jalkaan. Toni, tuothan sä sitten mulla ne lehet sieltä kylältä. Minusta tuntuu, että sulla on jo kaikki Sonkajärven pornolehet. Mutta kun mä oon lukenut ne ja kaikki. No minä tuon, jos niitä löytyy vielä. Mutta minä tajan nyt lähteä. Koitahan selvitä. Hei hei! Lähdetään jatkamaan, niin päästään kaupungin rajalle ennen pimein tulla. Joo. Tämä on vielä rauhallisempaa aluetta, mutta tuolla pääkadun lähistöllä on varmasti paljon enemmän zombeja. Luultavasti muutama pitää ainakin päästä päivittäin. Mitenkäs täällä on vielä sähköt päällä? Multa ja Ristolta katkesi sähköt, kun yksi zombi kärrätti päämuntoja joku aika sitten. Luulin minä, että tämäkin kyllä olisi pimeintynyt, kun poikkeustila alkoi, mutta kaivosi joku vielä pitää tätä Ylä-Savon sähköverkon toimintaa yllä. Toivotaan, että se joku pysyy hengissä ainakin tän meidän reissuajan. Vittu kun on kylmä. Eiköhän lähde. Ota tässä. Nähkään kusee. Okei.
Saatana! Olisin minä tästä selvinnyt itekin. Siltähän toi näyttikin. Otahan kori ja kerran kaikki, mikä ei ole pillaantunut. Okei. Okay. Risto pystyy oman chilitonnikallaan. Ehkä se pitää Meksikolla se ilma. Risto tuntuu ottavan kaiken ilo irti tästä tilanteesta. Oletteko te kauan tuntenut? Joo, tunnettiin me ennen poikkeustilan alkua. Oltiin jo silloin mökkinaapureita ja toiminnan sen taksilla baarista muutaman kerran kotiin. Ainakin sen puheista päätellen. Se taitaa olla entinen maanviljelijä. Joo, sille oli se tilaa kaikki kaikessa. Taas silti joutunut lopettamaan sen toiminnan, vaikka sota ei jos ikinä alkanut. Mä olin ennen tarjoilijana Nilsian Dooriksessa. Mä aina ajattelin, että lähden sieltä heti pois, kun vaan pääsen, mutta jotenkin mä vaan jumituin sinne. No nythän sinä oot päässyt pois Nilsiästä. Sonkajärvelle. Missä sä olit, kun tää kaikki alkoi? Iisalmessa. Siellähän minä asuin. Sitä luuli, että Suomessa olisi ollut turvassa sodalta. Mut sit joutui kattoo, kun ihmiset alkoi muuttua säteilyn takia. Kaikista pahinta oli nähdä oma perhe sellaisina eläiminä. Tiedän. Mulla oli vaimo ja poika. Meillä kaikilla oli joku. Hei! Miten helvettiä te teette minun kaupungissa? Kuolleiden kaupunki tämä on. Mitäs sinä teet täällä? Tämä on minun kaupunki! Te varastatte minun tavaroita! Ja minun sapuskoilta! Viekää ne takaisin ja lähtekää helvettiin tieltä! Laske se ase. Ei me olla vihollisia. Otapa askel kiinni sua kuulan kallos! Kukaan ei halua satuttaa sinua. Ja vitut! Älä hätäile. Mä vien sut kotiin. Onpahan tästäkin jo aika. Sulla ei tunnu olevan enää kuumetta. Mitenkäs sinä selvisit näistä alunmellakoista ja sekasorusta? Oli yövuorossa Dooriksessa, kun näin ensimmäisen. Aluksi luuli, että se on vain joku kännen sekopää. Koko baari oli kaauksessa. Onneksi pääsin pois sieltä. Ensimmäisestä päivästä en muista juuri mitään muuta kuin että tapoin. Ja paljon. Miten sä pääsit tänne Korpeen? Vaimo ja poika kuolivat säteily heti alussa.
Keräsin vaan kaiken tarpeellisen tavaran ja häävyin kaupungista ennen pahimpien mellakoiden alkua. Tarkoitus oli seurata maailmanloppua sivusta ja mennä sinne mukaan. Ja jotenkin minä vaan päädyin selviämään päivästä toiseen. Mä menen tarkistaa kanavat. Se taitaa olla ihan turhaa. Ei sitä kumminkaan mitään löydy. Hyvää päivää! Päivä. Moi! Tonilla onkin sulle tuliaisia. Hyvä. Taisi ollakin rankka reissu. Mitenkä se alkaa? On se jo paljon parempi. Pystyy kävelemään, mutta juoksemaan en vielä lähtisi. Niin, kerrohan kuule, mitä siellä teidän reissulla oikein tapahtuu? No sillä kylällä oli joku vainoharhainen elo jäänyt. Mutta se on pitänyt sillä kylällä sähköt päällä koko ajan. Kas kumma, kun ei oo ennen nähty. No, onko sulla jotain tuliaisia mulle? Joo, tässähän nämä. Hyvältä näyttää. Hei, täällä näkyy jotain. Ensimmäinen lähetys vuosiin. Perhana! Oiskohan tää tilanne jo ohi? Joo, sieltä kysytään, onko Kiuruvilla ketään hengissä. Laittakaa ihmeessä viestiä, jos on. Ja muutakin kaikki elonjäänyt, laittakaa viestiä. Yhdessä meillä on parempi mahdollisuus selvitä tästä hengissä. Tää lähetys on ihan vasta alkanut. Minä ihan äskettäin murtanut tänne lähetyskeskukseen. Tämähän on joku ihme elojääneet chatti. Mä oon tehnyt havaintoja tuosta viime kuukausien aikana. Ja tilanne muuttui niin pahaksi, että oli pakko nyt tulla tänne lähetyskeskukseen kertomaan minun tulokset. Ennen kuin on liian myöhäistä. Ennen kuin minä varmaan kuolen. Entisenä tutkijana mä oon tehnyt tarkkoja havaintoja zombeista tässä tilanteen alusta lähtien. Mä oon nyt tullut tiettyihin johtopäätöksiin. Kaikki on varmaan huomannut, miten ne on paljon vihaisempia ja liikkuu suurimmissa laumoissa. No on huomattu. Vähän johtuu siitä, että nyt zombit ei ole saanut pitkään aikaan tarpeeksi ruokaa, eli ihmisiä syötäväksi. Tuo mies puhuu asiaa. Muutenkaan suuri osa niistä zombeista ei ole syönyt kunnollisesti tilanteen alettua. Kaikkihan muistaa, minkälaista silloin oli. Mitä nyt on laskeskellut ja tehnyt havaintoja minun koe-elämistäni, mä oon huomannut, että suuri osa niistä nälkäisistä ja aliravituista zombeista kuolee nälkään seuraavan parin viikon aikana. Mutta tosiaan, ne on nälkäisiä, ne on vihaisia, ne liikkuu suurissa laumoissa. Joten kaikki elonjääneet, varautukaa suurten laumien välittömään hyökkäykseen. Ne on tulossa teitä päin. Ja yrittäkää pysyä hengissä. Muutaman viikon päästä tämä kaikki on ohi. Joten pysykää hengissä. Nyt ne tulevat. Ne tulee ikkunasta sisään! Meidän pitää päästä pois! Minne? No ihan minne vaan, kunhan päästään pois täältä. Risto perkele! Vee on pommille. Se on meidän ainut toivo. Me ei mitenkään selvitä tästä. Kyllä selvitään, kun räjäytetään pommi. Minä hoidan se. Tappakaa te loput. Vieläköhän tämä toimii? Kyllä se toimii. Minä jään räjäyttämään tää. Mitä? Et sä rakentanut tähän jotain kaukosytytintä tai ajastinta? Minä olen maanviljelijä eikä mikään sähköinsinööri. En minä sellaista osaa tehdä. Tulitikut saa riittää. Sitä paitsi
Mä oon aina halunnut antaa noille paskiaisille jotain takaisin. Tässäkö tämä nyt sitten oli? Kiitos. No niin, menkähän jo. Hei Toni! Oot sinä kunnossa? Juu. Me kaikki kuoli. Risto pelasti meidät. Onneksi tämä on nyt ohi. Miten me jatketaan tämän jälkeen? Thank you.